Kyllä nyt sitten pitää näyttää, millainen olet mies myöskin kilpailijana. Kaksi hyppyä yliastuttua ja tulos tarvitaan, ja tarvitaan kova tulos. Se ei ole kuitenkaan mitään jokapäiväistä herkkua hypätä kahden yliastutun jälkeen päälle 8 metrin hyppyyn. Nyt se on pakko hypätä, ja on pakko hypätä 8.03. Vähempi ei riitä, jos aikoo päästä ohi James Beckfordin. Joten Tommi Jevilä, Suomi, ja kolmas yritys, ja nyt sitten pitää yleisön viihdyttämänä pistää pitkälle tällä viimeisellä. Ja Jevilä hyppää komean hypyn, ja kansa hyökkää suorastaan seisomaan, koska Jevilä kiskaisee kolmannella kierroksella niin pitkän hypyn, että hän nousee mitalikamppailuihin mukaan. Ja se ei varmasti mene edes ihan kohdalleen, se ponnistus nolla tuulessa. On tällä miehellä myöskin hirmuiset kilpailuhermot. Ei minkäänlaista elettäkään siihen suuntaan, että tässä jännitettäisiin. Ja Tommi Jevilä ponkaisee nolla tuulessa pitkälle. Askel osuu aika hyvin kohdalleen. Merkit on muutettu, ne on muutettu kohdalleen. Yleisö hyljenee kuuntelemaan, mikä on Tommi Jevilän kolmannen kierroksen hyppy. 8.60 Philips johtaa. Salim Seidiri, Ranska, 8.20, on kilpailussa toisena. Ja Tommi Jevilä hyppää 8.16. Ja kansa on hurmioituneena, koska Jevilä on kilpailussa kolmantena. Ennen kaikkea hän tarvitsee uskoa siihen, ja varmasti sitä on, koska niin kova suoritus se oli jatkokierroksille meno tukalasta paikasta, että sieltä sisältä se löytyy, Tommi, se mitä sinä tarvitset tähän hyppyyn, ei muuta kuin parikymmentä senttiä lisää siihen, niin olet kakkosena. Tommi Jevilä, Suomi, neljäs hyppy, ja nyt stadion räjähtää ja pitkälle venyttää, ei riittävän pitkälle kuitenkaan. Hyväksytty hyppy, eli tämä vuoren varmasti antaa latausta jatkoon. Nyt hän sai vakuuden siitä, että se hyppy oli kohdallaan, ja kun vielä hiotaan hieman, nyt kun pulssi laskee tämän suorituksen jälkeen, niin viidennellä Tommi räjähtää, tai sitten kuudennella. Hyvä tämäkin hyppy on, mutta nyt siellä on taso tämän kauden tuloksiin nähden niin hurja, että siellä ei enää kovin helpolla tilannetta muuteta. 8.12 hän pysyy viidentenä. Tilanne siis Philips, Gaisa, Martinez, Seidiri, Jevilä. Ja Mokoena, Shuskov ja 24. Salim Seidiri, 8.20 samalla tulolla. Panaman Ladino viidentenä. Tommi on kuudentena tuloksella 8.16, nolla tuulessa. Kahden sentin päähän Suomen ennätyksestä. Neljäs hyppy 8.12, ja ne kaksi ensimmäistä hyppyä näyttivät, että eväitä pitkään loikkaan on. Se vaatii sopivat tuulet askelmerkin kohdalleen ja sitten vain pitkälle hiekkakasaan. Se on yksinkertainen kaava, miten se tässä toteutuu seuraavalla hypyllä. Nyt olisi hyvä iskeä viidennellä kierroksella jälleen ja tuoda lisämauste tähän pituuden loppukilpailuun. Tommi Jevilä, viides hyppy, ja lähteekö siitä sitten seuraava pitkä loikka? Noin, pitkä loikka se on. Se on niin pitkä loikka, että jos se on hyväksytty hyppy, niin se menee yli Suomen ennätyspituuden, mutta sen verran voidaan heti sanoa, että siinä on 2,9 metriä myötäistä, mutta se on niin pitkä hyppy, että Jevilä ottaa kolmospaikan. Aika lähelle se ainakin joo, menee. Kyllä. Tommi Jevilä on armottoman kova kilpailija. Viidennellä hyppykierroksella tulee sellainen paukku taas, vaikka hän takareittää siellä piteleekin, että täällä kansa kohta nousee seisomaan. Ja valtoimenaan alkaa huuto, koska Tommi Jevilän viidennen kierroksen hyppy on mittauksen alla. Ja se tulee, se on kaavea hyppy. Johtaa täysin ylivoimaisesti kilpailua tuloksella 8.60. Se on maailmantilaston ykköstulos. Ja se sivuaa myöskin Philipsin ennätystä. Se hypättiin sallituissa oloissa silloin selän takana myötätuulta 1,6 metriä sekunnissa. Ignatius Kaisa Gaana kakkosena 8.34 maansa ennätyksellä. Tommi Jevilä kolmantena tuloksella 8.25, mutta kamppailu mitalisijoista jatkuu viimeiseen hyppyyn saakka varmasti samanlaisena senttipelinä. Philips ja näytti, että vähintään puoli askeleen mittaa yliastuttu hyppy ja punainen lippu nousee. Neljä peräkkäistä rastia ruutuun. Katsotaan tämä pituusdraama. Martinez hyppyvuorossa eikä paranna tulostaan, ja näin alkaa huuto.
stadionilla jo kasvaa. Selim Seydiri erää tällä hetkellä myöskin tietysti tuskan hetkiä. Hänellä on hyppy tämän jälkeen vielä jäljellä, mutta ei vielä paukuttele nyt kaikki, mitä sieltä löytyy. Nyt on itseluottamus kohdallaan. Nyt on kaikki pelissä tällä hetkellä jo loistavan tuloksen tehnyt Tommi Evilä viimeistä kertaa. Ja nyt huuto siivittää, vaikka Philipsin ohi. Ei mene, ei mene, mutta hyvä sarja Tommilta ja se on yliastuttu kaiken lisäksi. Hän pysyy kolmantena 8.25, eli Martínez ei parantanut. Philips johtaa, Gaisa toisena. Gaisa ei pysty enää hyppäämään. Evilä kolmantena. Ja tietysti yksi mies voi hänet vielä ohittaa, eikö niin, että se ei diiri hyppää hänen jälkeensä. Näin se on. Tässä on tämän illan kuumin jännitysnäytelmä vielä. Vaikka pikaviesti oli sitä, mitä oli, niin kyllähän meitä suomalaisia kiinnostaa se, että tekeekö Tommi Evilä sellaisen paukun, että alta pois. Jo loppukilpailun selviäminen oli hieno suoritus, mutta jos se päättyy vielä siihen, että Evilä ottaa mitalin, niin se on tuttua. Sitten tuli 8.16, 8.12, 8.25 tuuli tulos. Ja tässä ratkeaa Suomen ja Tommi Evilän pronssimitalin kohtalo. Salim Seydiri, Ranskaa viimeinen hyppy. Onko hänestä haastajaksi? Ei taida olla, mutta on aivan senttipeliä, on aivan senttipeliä. Ja Tommi Evilä seuraa, yleisö seuraa. Seydiri itse katselee ja puistelee päätään, että ei tainnut riittää. Pitkä hyppy se on, 8.20 tuntumaan, mutta se ei taida sittenkään riittää. Ja kohta täällä alkaa varsinainen mylläkkä, kun se tulos ilmaantuu. Stadion hiljenee täydellisesti. 25 000 ihmistä voi olla näin hiljaa, kun Seydirin tulosta katsotaan. Ja se tulos, kun lävähtää tauluun, niin sitten tämä tunnelma muuttuu. Ja se tulos tulee nyt, ja se on 8.20 parhaan joukkoon. Ja viidennellään hän sitten lyö tauluun numero 8.25. Tommi Evilä, M-bronssia, ja tähän päättyy tämä kilpailu. Kisaa ylivoimaisesti hallinnut Dwight Phillips avaushypyn jälkeen. Pelkkiä yliastuttuja merkintöjä pöytäkirjaan ja viimeiseen tulee jälkeen. Selvitti tiensä jatkoon 8.16 kantanilla hypyllä ja sitten vielä se lataus siihen viidenteen. Olkoonkin, että se on myötätuuli tulos, sehän jää voimaan ja useimmilla muillakin tässä kisassa on myötätuuli tulos. Kerta kaikkiaan aivan uskomattoman hieno ja odottamaton